Voisit me saada Nallen hoitohevoseksi? Nollan tarkoitetaan. Juu, Nollan. No, minun täytyy vähän harkita. Okei, no kiitos kumminkin. Moikka. Moikka. Moi. Moi. Saisinko mä Nollan mun hoitsuks? No, kai se käy. Kiitti! Ihanaa, mä saan Nollan. Hei, oot sä nähnyt Tallinnomustajaa? Joo. Ai, no missä se on? Mä sain uuden hoitohevosen. Ai, kenet? Nollan. Mun piti saada se! Ha! Hei, ei! Älä suutu! Lounastauolle. Voi Nolla. Mitä mä teen? Mä piilotan sun sinisen kumisuon mistä sen Roosan reppuun, sitten. Nyt sitten Roosa on varassa. Moi Nollan, mä ajattelin harjata sut tänään. Outoa, Nollan harja ei tossa. Ei. Se on ehkä varastettu. Mikä sulla on hätänä? Mä löydän Nollan harjaa mistään. Oliko se vielä tässä ennen kuin sä lähdet ruokailuun? Joo. No, katsotaanko kaikki kassit, jos ne on mennyt sinne vahingossa? Ihan sama. Katsotaan vaikka eka sulassa. Se on täällä. Nyt. Mitäs nyt? Nollan harja löytyi mun kassista. Enkä mä laittanut sitä sinne. Olisit antanut mun olla Nollan hoitaa. Sä oot hirveä paras. Mä en oo paras. Ootpas. Moi, niin haluaisitko tulla tänne paikkaa viemään hevosia tonne ulos vähän kautta? Joo, mut mä harjaan Nollaa vielä vähän se. No, okei. Nyt! Ei Nolla! Ei! Nolla! Ei! Saititkö sinä Nollan? En varmasti. Siellä on vielä yksi tilaisuus tai muuten menetät Nollan hoitoon. Nolla! Voisimmeko me mennä katsomaan valvontakameroita? No, joo, mutta miksi? No, voisimmeko me vain mennä? No, kyllä me voidaan. Katso nyt, se oli Susanna, joka säikäytti Nollan ja piilotti harjaan. Mistä sinä tiedät, että hän säikäytti sen? Moi! Moi!
häikäytitkö sinä Nollan? Ai mistä? No se raippa lipsahti vahingossa. Ja sinä myös piilotit hänen kumisukkansa. Mutta... Sinä saat porttikielon. Häivy. Nolla ihanaa, me saadaan olla nyt ikuisesti yhdessä. Ja susta tuli nyt mun hoitoponi, kun mä en tehnytkään niitä virheitä, mitä Susanna